Oikein paljon tervetuloa takaisin Game Dev Tykonin pariin, ja kuten huomaatte, tussipeliä myydään aivan järkyttävästi. Huhhuh. Mä en siis jäänyt kattoon, että mitenkä tää myy, vaan mä halusin saada videoitua sen. Se oli vähän niinku semmonen... mikä se sana? En minä tiedä. Ihan sama. Se sellainen jatkuma niin kuin videolle. Mutta sitä myydään aivan järkyttävä määrä. Faneja tulee. Rahaa tulee. Tehdään vähän researchia tässä vaiheessa. I see. Toi tarvii 80, mutta 3D tarvii vaan. Aloitetaan ton tutkiminen. 3D-grafiikkoja. Mutta me ei aleta tekemään vielä 3D-pelejä. Koska, oliko se Jorman... Joo, Jorman seikkailut. Osa 3 on 3D. Ja jos mä oikein muistan, niin Jorman seikkailut osa 1 on 2D-V2 kai. Mutta... Voitais tehdä jonkunnäköinen täytepeli taas vaihteeksi, että me saadaan researchipojoja. Researchers kuulostaa hyvältä. Business strategia. Oho. Niin joo, toi Vena. Vena ja... Joo, Vena tuli kauppaan. Poihin. Otetaan se Venalle. Tää tarvii tutoriaalit. 2DV2. Wow. Jumalauta. Tragediapeli. Otetaan inkine kokonaan pois. Ei muuten tullu... Tuossa ekassa noita juttuja, pisteitä oikein yhtään. Tai ei niitä tullut yhtään. Tosiaan mä olin eilen, wow, 81 000 kappaletta, huhhuh. Mä olin eilen YouTube Meetissä Tampereella. Monosoundi design, ja ei tarvi olla grafiikkaa ja soundeja, kyllä. Ja oli aivan huikea meininki. Mä en tiedä, kuinka moni teistä niin kun tietää tai on tilannut pelkästään mun pelikanavan, taikka olitte sitten siellä Meetissä ja olitte mua tapaamassa. Mutta oli ihan huikeeta. Olen erittäin otettu. Erittäin iso kiitos kaikille, jotka olitte paikalla. Wow. Siellä oli myös niin kun, siellä oli Agility, Raitseri, Dastfe, Leiska. Tästä pelistä ei tullut kauhean hyvä. Mutta ihan sama. Siellä oli pelaajia, siellä oli vlogaajia, siellä oli kaikkia. Siellä oli aivan huikea meno. Melkein 1000 ihmistä oli paikalla. Huhhuh. Niin, ruvetaan myymään researchersia. Joo, kyllä sieltä tulee. Katsotaas kontaktivörkkiä vähän sen. Otetaan toi. Saadaan vähän pojoja lisää tonne researchiin, kun se V2 tarvii melko paljon. Sehän tarvii 80 researchipojoa. Joo. Mä oon tarpeeksi nopea tekemään noita. Tehdään uusi peli. Tai jatko-osa. Tehdään ihan, tai melkein samallaan. Ei, mikä simulaattori kuin tragedia. Mutta tehdään tää Kamelingille. Noin. 2DV2. Tätä on tällä kertaa panostetaan engineen.
enemmän. Pojoja satelee. Research-pojoja on nyt hyvin. Lisätään dialogeja. Ehkä Sega Oasis, ei kun Veena Oasis on tulossa kauppoihin. Nämä musiikit voisi ottaa oikeastaan pois. Kokeillaan vähän taas. Tökitään kepillä jäätä. Siellä tuli kommentteja aika paljon, että miksi teit näin, miksi teit noin, miksi teit näin. Mutta onko sillä mitään väliä toisaalta? Joku, mikäköhän se oli? Oh god. Niin jotain, kun mä olin käyttänyt rahaa enkineen, niin joku sanoi siitä, että ei ole järkeä koska sitä ja tätä, mutta on siinä toisaalta. Ei jumalauta! Täys floppi. Oh god. Ei. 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 Nyt meidän on pakko. Aha. Elikkä ne hermostu, koska tuli samantapainen peli. Oh god. Mut kyllä se myy silti. Fanit kaikkoo. Just sopivasti, juuri sopivasti tuli Veena. Kyllä. Nyt tehdään meidän ensimmäinen 3D-peli. Onko tämä nyt se pelastava tekijä? Research-pojoja satelee. What? Agent Blowfish. No niin, 3D tehty, sit nopeasti uusi peli. Best Game Ever. Saa olla sen nimi. Mystery. Adventure. Veena. Kyllä, maksataan se 100 tonnia, saadaan se. Ja 3D-grafiikat. 3D ilman muuta. Sitten aletaan. Tästä tulee Best Game Ever. Okei, level design ehdottomasti täysin, kaikki täysin. Faneja ei kaikunut kuin 300. Designin pojoja on niin pörkeleesti. Nyt jo. Täydet äänet, word design täysillä, kaikki täysillä. Oho, research pojaa 80, yes! Oh, designipojoja tulee. Pukeja korjataan. Tuleeko vielä teknologiapojoja? Ei, design ja kaksi pojoa. Noin. Tähän on hyvä lopettaa. Release game. Nyt toivotaan vaan parasta. Best game ever. Ai, yeah! Boy! Told ya!
Mitä mä sanoin? Se on maailman paras peli. Yeah. Nyt aloitetaan 2DV3. Tehdään Jorman seikkailut part 2. Ja sit lopetetaan tältä erää. Oi, kun Best Game Ever 15,500 kappaletta myytiin. Hoi. Okei, 2DV3 tuli. Nyt mä teen ihan sun kiusaks. 100 000! IS2. Ei 3, vaan 2. Siellä ei ollut tota. Joo. Jes, faneja tullut lisää. Hieno homma. No. Joo. 62,000 kappaletta myyty. Nyt vaan nopeasti tää meidän Jorman seikkailut 2 marketteihin ja me ei katsota edes arvosteluja. Ei, katsotaan arvostelut ja sit lopetetaan. Kyllä. Ok, sit Develop New Game. Jorman seikkailut 2. Ei 21, vaan 2. Se oli koulu. Adventure. Tehdään se V-nalle. Ihan vaan kiusallamme. 2DV3. Noin. Oh god. Mä unohdin sen sivun kattoa. Sivujutun, että mitä siellä oli. Ei tarvi niin paljon joo. Pojoja satelee niin perkeleesti. Designit pojoja melko paljon jo. Musiikit kyllä, grafiikat kyllä. Grafiikoita vähän pois, koska meillä on V3 käytössä. Eikä 3D. Musta tuntuu... Jaha, mikäs uusi tessi tulossa. 16-bittinen tessi. Oho, nyt niitä pojoja alkaa taas sateleen sitten. Sitten korjaillaan bugit, keräillään loput pojat sieltä. Odotetaan hetki. Noin, vielä tulee teknologiaa. Lisää teknologiaa. Enää ei tule mitään. Hyvä. Nyt odotetaan arvostelut. Oh god! Oh my god! Se on siinä! Läpimurto tapahtu! Huhhuh! Ei jumalauta! Tähän on aivan törkeen hyvä lopettaa. Tää on läpimurto, tämä peli. Huhhuh. Minä kiitän tässä vaiheessa. Oi. Minun nimeni on Palikkatundri ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.